Tää vaan kertoo vissiin summarin siitä, että mitä tapahtuu. Okei. Shut up. Jatketaan. Loading the game. Hyvin siinä tulee toi intro aina tuossa alussa, niin mä en kerkeä lukea, kun se lataa niin nopeasti. Paskakone. Noni. Jacki, herää. Nousi kusessa. Time to wake up. Wake up. Rise and shine. The great city of Nakotas. Rest now, Jack. You are safe. What was in the light, Jack? Where do you want to go? We are your history, Jack, and your future. I don't understand. You will, in time. Human, where have you put the outsider? Top of the house, room 401. Come on, let's have it. Okei, sieltä tulee jotkut kaverit mun perään. Mitä nää yrkit oikein? Jotain järkeä tähän peliin. Mitä tää niinku Jacki näkee? Kenet se näkee? Kenen silmiin se näkee näitä juttuja? Tää on vähän omituista. No. Eiköhän kaikki paljastu aikanaan, kun tässä vähän aikaa pelataan. Se seivaa siihen. Tuleeko noin jätkät nyt sisään tänne? Everything's wrong. Just keep the noise down. Here, take the keys. Curse you! It's locked. Probably bolted on the other side. He's awake in there. I can hear him moving about. Break the door down, you damn fool! Quick! I see the end of the way! Check the door! The door's bolted shut. Oh, fuck. Outsider! Stop! Oh, fuck. Hey, wait. Oi. You are dead. Just. Sähän kertoo paljon. Siis, bleh, mihin mun pitää mennä? Everything's wrong. Just keep the noise down. Sä tulee kahdesta puolesta vihuun, mitä mä teen? Hurry up! Quick, I see the end. You're better to wait. Check the door. The window's locked. I won't be able to open it. Mihin mä menen? Liiku, täällä on ovi. Mene, jonnekin. Ihan minne vaan. Ei. I should be able to move this wardrobe. I'll have to block the door with something. And quickly. Mene. Nopeasti. Jacki, olet niin laiska paska. Tee jotain asia hyväksi. Noi paskat tulee selän läpi kyllä ihan just. Okei, mihin tässä pitää mennä? I gotta press on. Mihin pitää mennä? Tonne vissiin. Ei! Äkki, mene. Ette muuten saa. Ai. Oh. Pakko käyttää yks tommoinen banditti. Hei, noni. No, miks sä pitää klikata sitä? Tästä kaikkiin on just bänditti. Noin. Oi!
Oi. Shoot him! Ah, mitä vittua? Juokse Jackie, sun henki on kyseessä. He's up there. Die after him. Jackie ei jaksa juosta enää. Just. Tää on ihan persistä. Vähän tämmönen trial and error tyyliin juttu. Mennään tosta tonne, pistää tohon poltti sisään. Työdetään tää täältä pois. Noin. Tovataan ovi. Polttaa toi kiinni. Otetaan tosta tollanen. Mennään tänne. Mene sisään siitä noin. Sitten saman tien tänne. This is taking too long. I've got a spear. There ain't no way he can run. Ai. Mitä helvettiä? Shoot him. Kiva juttu, hauska juttu. Ai. Noin. Se on mun selässä jo, en mä kerkes käyttää näitä. Joo, hiljaa siinä vedetään, noin. Ei mä kuolen taas, mitäs voi pitää. Ei se avaudu, ui perse. Ai. After him! Ai. Ei vittu, mulla on mitään hajua mihin se pitää mennä. Just. Hohojakkaa. No mitä? Noin. Avaa se. Poltetaan kiinni se. En mä tiedä auttaako sitä yhtään mitään sitten, mutta aika sama. Varmaan hidastaa vaan omaa työskentelyä. Tää Jack on ihan sekasin jo nytten. Vaikka mitä hemmettiä, ei tossa ois mitään vahinkoa tapahtunut silleen. Mitä se voi olla noin sekas? Ei tajua. We got it! Jättäkää mut rauhaa. Helvetti. Hahaha. He's up there. Siinäkin ollut poltti, vaan pystytä kiinni. Ai. It won't budge. Mitä ne huutaa? Homo, turpa kiinni. Ei, nyt ei kyllä mitään haju, mihin tässä pitää mennä. Pistii tolle, toiselle puolelle, niinkö? Ilmeisesti. Tää on vähän freak show. Won't budge, tonne. Ylös, siellä on lisää tyyppejä eessä. Mene. Mikäs sitten? Tonne juokse Jacki, ei oo paljon aikaa enää. Mikä tää hidastus nyt oikein on olevinaan? Huhuhuhuhuhuhu, seivauspaikka. Tähänkin voidaan lopettaa hyvin.
Kartaa täällä vielä. Aha, ei kartaakaan. Save us that. Bye bye.